Kerro mulle, mitä joulu on, mikä sen viesti ajaton. Kerro, miksi sitä vietetään, valot sen nyt mä näen. Se on aavistus, sitä ei voi selittää. Se on aavistus, joka mielet hiljentää. Se on aavistus, joka johtaa taivaaseen. Joka joulu se saapuu uudelleen. Miksi silloin lahjat annetaan? Laulut nää, kaikki lauletaan. Miksi mieli silloin herkistyy? Mikä on siihen syy? Se on aavistus, sitä ei voi selittää. Kerro, miksi tunnen myös mä sen, vaikka on epäuskoinen. Miksi mua myös se koskettaa, miksi en rauhaa saa? Se on